Moi kaikille, ottakaa mulla tuon valon päälle. Joo, että moi kaikille. Me ollaan taas kokkisomun parissa. Niin just mun kaverin kanssa, Sara kaverin kanssa. Ja toi on Vilma, mun kaveri. Me aion tehdä LPS vauvapetseille velliä. Oottakaa, mä laitan tuohon vettä. Näin, siellä on vettä. Ja nyt sinne täytyy ripotella yksi juustonaksu, jos on juustonaksua. Odottakaa, jos menee ripottelemaan. Näin, mä sekoitin sen äsken. Siitä tuli mössöä. Keltaista mössöä. Sitten mä haen kaakaan ja sokeria vähän. Ottakaa. Niin kuin näette, mä laitan sen kaakaajauhetta. Näin, mä sekoitan sinne. Vähän pyörii. Näin. Mä sekoitin sen, se näyttää täältä. Sitten mä haen sitä sokeria. Pistin jo sinne sen sokerin, joten se on tuon näköistä. Mä sekoitan sen sokerin sinne. Se näyttää ihan vauvavelliltä, mutta se ei ole. Mä haen sitä kaakaan lisää. Niin kuin näette, mä laitan jo sen kaakaan sinne. Aletetaan sekoittaa. Näin. Se on sekoitettu. Ja mä oon tehnyt jo valmiiksi jo sellaisen vellin. Mä voin näyttää, minkä näköistä sekin on. Ottakaa. Toi toinen velli on ton näköistä. Tää on se toinen velli. Tuossa on vähän vähemmän, koska se on vähän erilaisen näköistä, koska siinä ei ole niin paljon kaakaa. Mä tein tän vellin äsken. Mä keksin vasta sen, että juustonaksua, vettä ja näitä muita. Joten moikka moi, moikka! Saatte nähdä. Voitte laittaa kommentteja, että haluatteko mitä, niin voin tehdä. Moikka moi, moikka!